näin otettiin pois sieltä laitteesta. Kaikki valmista, vihreää lippua näytetään. Ja näin kierrokset sopiviksi. Oli siellä minkälaisilla kierroksilla tuolla mieheltä lähtevät tuolla laitteella, millä vaihteella. Kaikkien oltava kohdalla sitten lähdetään. Ja tehdään nopeutta siellä 150 Eikö se ole Harri helppoa tuo vetäminen? 1, 2. Joo, tuntui ihan siltä, niin kuin mä olisin ollut itse tuolla sarvissa. Toi on ihan vähän niin kuin mun homma. Tuskin se on niin helppoa onkaan kuin mitä se näyttää, mutta ammattimies on ammattimies. Toivottavasti saadaan sitten lyhyt takaisin. Ja hän näyttää sitten uudemman kerran, eli kaikki meni suorastaan loistavasti. Tämä herra näin. Kyllä vaan, ja käsiä yhteydellä. Muistaa vielä sitten, että tämä näkyy Eurosportilla. On sellainen tyhmän näköistä, että ihmiset istuu niinku sunnuntai. Meillä on kärjessä Short 7.875, kakkosella on 8.536. Nyt katsotaan sitten mihinkä menee Gert-Jan Paulin. Gert-Jan Pauli, vanhaa chanssilistossa helposti mennään. Kilpailija Ipoviista toinen jäljellä ja näin pelataan sitten kierros Järtsyytterillä ylös. Hetken kuluttua lähdetään näin keskipolvi nousee. Driver, hold on, well done here. You have to go to your tractor. You have to go to behind the steering wheel. Okay, congratulations. You are second for the moment. Could be the champ. How does it feel? I don't know. We wait for 1 minute and we know it. We can do what we want. What are you going to do when you do what you want to do? Make a party. Making party! Tää on bilemies, hän juhli tänä iltana. Kakkonen on varma, saattaa olla ykkönen, eli Gert-Jan Pauli. No niin, aplodit! Yes! Then Rowan Zainstra, you'll have to go behind the steering wheel on your well done dear. They are taking it to your depot place. Party tässä tiimissä tänä iltana. Minkälaisen juhlat tulee? Se on muumilimsaa ja jostain leipomasta possuja veikkaisin. Ja jotain muuta höysteeksi. Mä voin Harri sulle sanoa eilisillasta, nämä pojat osaa juhlia.